Paljon mä saan sitten lisäaikaa tähän kuvaukseen, kun mä teen sen puhelinnumero. Hei tuota... Mulla on laki creeper. Mulla on vähän laki vähän. Kelaa ruokaa. Emo. Mulla on ruokaa. Kuka vaatii? Minä. Miro. Anna. Tulis vai aamu? Katso vähän. Voi vittu mä kuolen, mä kuolen. Onks tähän tarkoitus rakentaa tähän kehykseen iso kasa puuta? Tulee. Minä tiedän. Tarkkaa zombit, tarkkaa creeperit, tarkkaa kaikki! Redstoneja. Puoli heloa, puolitoista heloa. Mamma mia! Nää. Mä tein itselleni chestin. Ai, mitä sä? Kokeili. Hei, ottakaa mun kamat. Joo. Miro, saaks mä kokeilla? Ottakaa mun kamat. No, mäkin kuolin jo kerran, mut mä en tiedä missä on kamat. Noni. Kuoli itse asiassa 2 kertaa. Mä saan sun kamat sukunosa. Vaikka meidän pitäis saada sukuja. Niin, eiks me kode? Anna. Mitä? Hei, pitikö tappaa mut? Älkää nyt tappako toisianne. Mä en tiedä, että sulla oli yksi. Tuota, mitä jos vois seuraavaan kuvaukseen laitella onkin PvP pois päältä? Ei, se on ihan hyvä toi ei. PvP. Niin. Superkeinejä! Kamat, Miro. Miro, kamat. Ei mulle soittaa stupe. Stupe, milloin kohan mä pitäisin sen? Ei stupe. Niin siis tuota... Kuvataan just. Leksvi. No. Miro, kamat! Sulla on mun kamat! Hei, pane kaikki huomio, kaikki pauselle, kaikki video pois, paini pois. Oot sä eläks tän kamat? Okei, no niin, jatketaan. Hän yhteen nyt. No niin, hei, sori. Hei vaan kaikille taas tuota... Täällä on ollut vähän game mode sekoilua, eli siis... Me tehtiin kaikki game mode täällä. Ja tuota... enää me... Siis cheatatut kamat on jo poistettu. Eli siis nyt ei enää käytetä kyllä todellakaan ja jatketaan tän talon tekemistä. Miksi me tehtäis vaikka kone tähän tunneli, kato tähän näin. Hei, annat se 3 koplea, kiitos. Mä käyn hakee nyt, mä käyn hakkaamassa. 3 koplea, kiitos. Kiitos. Aika hei, iso, niin jatketaan. Tulee. Tästä talosta tulee aika iso muuten. Joo. Kyllä kuuluu äänet. Valtterilla, se pitää niin kovalla en niitä. Mulla ei edes oo tota tässä... Okei, on mun vähän soundia, mut Nempalla on enemmän. Ei oo mulla. Mä en oo... Se oli mulla, sori, se oli mulla. No niin, älä puhuta. Hakkaa tästä puolia ääni, niin saadaan torkki. Pitääkö mä tähän ovi? Taas täällä on timanttia! Lexvi! Onks tääkin chiili? En oo minä ollut timanttia ottamassa. Minäkään. Täällä on 2 timanttia. Ei minä ainakaan. No tulkaa kattoo. Okei, nää ei oo varmaan cheatattuja, mutta me tarvitaan iron pick. Ei ne voi olla tässä syvyydessä. Niin. Mulla on 67. Okei, ei cheatattuja. Joku vaihtaa gamerea poistaa noin. En. Mä voin vaihtaa. Ei, älä nyt jumpitu sinulle. Äkkiä, tänne tulee jombeja. Noin. Ei voida totta. Ei kone. Meillä on vähän tykyky. Meillä on tossa ton crafting bench. Nyt lopetti heti lakaaminen. Niin. Heti, en mä tiedä miksi. No niin, tänne tää sitä. Mulla on kaavi. Se oli. Kuinka korkea tää katto? Niin korkea kuin toi. En tiedä kuinka korkeaks. Mut tässä tulee aika pikkusen iso talo. Joo, ehkä vähän. Kelpaisko? Tämmöset torchit. Ei mä näen zombia. Ja tarvitaan ovi. Miro, teit sä oven? Ai, se teit. Hyvä, okei. Voi saamassa rikkoa ovea. Video sitten.
Se rikkoo ovea. No tappakaa se. Oliver, tapat itse sitä. En mä tapa sitä ollenkaan. Se palo pois. Mä kuolin! Niin, koska mä näin tossa. Siis, neppä sä unohdit pois, ei kun XT, sä unohdit poistaa tämmönen timantin. Sä unohdit pois. Nonni. Poistaa tämmönen timantin. Noin, no mä hakkaan se tällä tavallisella keinolla. Mitä? Tuleeks se? Lexvi. Mitä? Lexvi, tuuks sä? Mä oon jo. Äikö niin jo sä, että... Nonni, hakattu pois. No mä menen tänne, mä menen tänne ulos. No mene vaan. Voisi olla kiltisti. Joo. Sitä se... Okei, mä pistän tuon chestin. Sä tuut mapolla sitten takas. Mapolla? Onks tää private? Ei oo. On mulla, ja saa mapo. Kaikki tehdään omat chestit, ettei kukaan voi pölliä vaikka. Kuella on oma kesä, mapo. Joo, mutta... On mulla. Mä mun chesti siellä. Mä tein 2 sänkyä, jos kiinnostaa. Ei kiinnosta. Mihin me laitetaan sängyt? Tehdäänkö kerrossänkyä? 5 kerrossänky, ok. Täällä on mun chesti. Mihin kohtaan? Tässä on mun chesti. Antaaks joku mulle kiveä? Jos joku ottaakin, niin mä teen sitä aina mitä. No. Hetki. Mulla on täällä chesti. Mysteeri. Täällä on mun chesti. Mitä? Anna mulle kyltti. Marko, kaata. Sä saat yhden. Joo, anna. Täällä. Miks sä teet siihen vieläkin? Kaikki huomaa. Siinä on yksi kyltti. Anna. Kiitti. Mä teen tähän kerrossa nyt meille. Mulla on 4 woolia.